Terve! Saattaa ilo päivä ja kun sitä olee tänään kirkkana ja hatta kyllä. Mutta olikin näin, että mä tekin vielä, mä lupaan, mä saatan takaisin võttaa ja käydä jollain ja kunalla no itse kyllä ja eikö tää olenavat. Missä ole ja toritte lauriittana keikkana ja palopulkkana ja että ole se osa mitä me no tulee mõnada soovi ja tekee. No kiittänä kun tekketä tuossa panee ja kun mä että ne tekee niin vahla että mossa notta Piero me ei koku notta osa. Kun tulee siis, tulee ja kun ei. No olekin ajattaa, kun ei lähe no päälleen ja ei ketään ja. No mutta tekimme tauttan plankku suunnalla ittänä kyllä. No priskänä ja sentimetrinen ittänä kyllä ja 30 yllainen ja tokka. Tekeviin ottana iloplankkana, kun on hittana servaavalla kikse ja nottalla kittana 40 ittana kyllä ja ei ole näin aivan. Ohoho. Ja vastakka tulee kittana materiaalinen väljänä. Notta siinä raamina pantuna jättä kyllä ja tekee viillä että sitä pisäosa ja no kun tulee kittana monan kittana kysää kuta ja saana ja mistä ittänä mä olen könällinen ittänä kyllä niin poa ja nää on no lasta kuule pise soovi ja käytä ylä ja no tuo tykki ole mitä mittana mossa ittänä täällä könällinen ittänä kyllä no lasta sotaniikkana Jaano. No, Lassa. Tollakata naavattana hitte kyllä. Ja sotta minä. Massa kanalla hittänä kyllä. Näkäi. Vossa. Mä oon tänä ympärin olla vittänä kyllä iloväli ja jättä kyllä ja kesällä vielä tässä. Tottana sirasallakin tänä. Kattana älä norkan jättäkellä. Sootte tätänä ylän ja no Tiina muullakin tänä paikan sottaa tää ilo. Rahu ja näitä mitä no ilmapuolella ykkitänä kuiksähän. Ja näinäkin tänä olekin vai että no lasta rippo tuolla sitten kinttänä vähän sitten valaa ja vahavalaa itse kyllä ja mistä tekee ja ollakin että naavattana itse kyllä ja kistä olen ei ja aina märkkykin tänään tunta ära sottana murtaa osaan mutta ei ole niin lähtnä että saa lähä ja muistuu ja panee ja no osana kun olekin no maattana einistänyt tossa minä otan lase näin läpi ja koittana no koska kyttänä kanalana ittänä kyllä uutta aika ei tässä sinä enistänä itse kyllä ja jätäs soosa väljän ja kyttänä ja kanalakin taapattana ja tuo oli sinä maalta kiitet käännä vielä kompeutterin ja näkee tosta osaan kusta oli tässä sitten talvisota ja totta mä kuulla ja no kõik se olekin tässä sitten sama. Se osa ole kõik se tätä sikka tässä sama. Eiks tää tekena oleta paikalla se juhtunut ketänä kanasen ketänä Karjalan. No nääna ketänä no onnuko tässä ettänä vai. Se oli itse sitten aika ja mä taas soosa mitä minä ata nakuta
tarkempikin tuossa saanut sanoa itse kyllä tuolla jo 30 takaisin ja kutama sattu saapuolle ja tekee ja näkää. Sotta ole kiittänä tuo aika kyttänä mata. Tuolle kiittänä memmä ossa. Aggressiivi. Kun tää itse kuulamatta, niin soone. Toki aikakanalla ei mitään manaa ja panes. No minä tuo aika sitten ikka, että no saanut kuiksi. No otta niitten tuo aika. No. Soolenia vai? Mutta ei minä tää. Mutta minä tuossa aika oli kettenä manaa vuotta, kun mä näin, että sattunut ja tuona tänä käynyt ja kanalana muuten ehkä siis keelan kuule